Kuvaatko tätä? No niin, nyt me kuvataan taas pätkiksi. Ja... Älä! Onko se on rotussa jo? No, siinä oli limsaa! Eikä ole. Oli! Mä en ollut edes vetänyt sitä homoa. Ja siinä meni meidän rahaa, kiitos vaan. Vittu. No oot vittu köyhä kun ruttaa kaikki. En mä oikeesti tarvitse. Mä lähden kotiin. Eetu, tiedätkö kuka oli kaupassa? No, Luukas. oli. Ja se äiti. Mitä ne kävi ostaa? Karkkipussin kaiketi. Minkä karkki? En mä tiedä, ne valitti, että minkä ne on. Ne ei tiennyt minkä ne ottaa. Hei, kuvas. No kuvaan perkele. Sä sanoit Lukaksen nimen. Oi saatana.